tällä välin tapahtunutta. Rokka ylennetty ylikersantiksi ja Rokan lehmä on tullut tiineeksi. Lahti ylennetty korpraaliksi. Mäki ei mitään uutta. Ei haukuta sitä enää tykäriksi, eihän. Raukka. Lammio pääsi Tunisiaan Rommelin joukkoihin vaihtoupseeriksi ja hänet on ylennetty majuriksi. Kapitän von Stöhm und Kapitän von Schurche under Weiser Ural ist Weichen Heineken zur Himmel. Achtung, Achtung, mein Gott, Söder schauten unter mein Gott. Guten Abend, ich komme jetzt, Tunis Erwin Dommel und hier Mover Hoover AEG Berlin. Ich gestapo Axtanton, mein Führer unter Weise. Heil Hitler, Heil Hitler, Heil Hitler. Laakkus, ylennetty kenraalimajuriksi. Yleistä. Sota on muuttunut asemasodaksi. Leningradia piiritetään jo. Saksalaisten hyökkäys on jumissa talven takia. Ja yli 300 000 hunnia palelemassa Stalingradissa. Vitu hunnit. Jos ei ne olisi niin paljon mokailleet, meillä olisi Suur-Suomi. Asemasodasta huolimatta, ryssät yrittävät hyökkäillä siellä täällä. Mutta linjat pitävät. Ryssä on aina ryssä, vaikka sen rasvassa paistaisi. Hakala! Herra Luutnantti! Hei, komppaniahan sanomahan, ettei täällä taas et puoliksi tapettu komppania piisaa. Sano niille notta. Sanonko mä niille taas notta, terve? No ei, sano niille notta, täällä tarvitaan miehiä lisää. Tämä selvä, herra luutnantti. Missä on? Ei. Ei, ei, kyllä. Näin se on tehtävä. Panssarit jyräävät tästä erestä panssarijääkärien tukemana. Ja jääkäriprikaati jyrää täältä vasemmalta ryssät huitsin Nevadaan. Herra kenraali, mutta kuka hyöttää ryssien oikealta sivustalta tulevan hyökkäyksen? Sen tehtävän annan yhdelle pienelle komppanialle, ensimmäiselle erilliselle panssarijääkäri sissikomppanialle! Mutta heillä on ollut suuret tappiot viime taistelusta. Heitä on vain 5 miestä. Mitä panssarit ei tapa ja raiskaa, sen panssarijääkäri kumisaappaallaan maahan polkee. Nimittäin, heillä on vielä yksi mies, joka vastaa noita kaikkia menetettyjä. Mutta kuka hän on? Rokka! Ylikersantti Rokka! Mutta herra kenraali, sano vain Laakkus, Ruben Laakkus! Että siellä olisi muutama ryssäjä, jotta ne pitää saada pois. Montako niitä on? Ei kai niitä on kuin tollanen 40 000. Jaa! Mie kun luulen, että me päästään oikein tappamisen matkaan. Me ei pidetä mitään isoa meteliä. Tai ne karkaa ja niistä ei ole mitään iloa. Hei! Kulkeepi tuota.
aivan niinku tykki tuli tulis järveltä. Tai poroja, valkeita poroja. Ehe, ei se mitään oo. Jumalaut, poija. Siinä oli käyvä huonosti meihin. Yhtä tyhmiä tykkimiehiä joka puolella. Oli sitä ryssiä tai suomalaisia. Ampurit tyhjään metsään. Eihän tää nyt tyhjä ollut. Pitun tykärit. Turpa kii! Oi saatana, älä siemäkin rupee miult vaatiin mitään herrotteluja. Mie en oo täällä sitä varten, että minä olisin joka välissä kantapäät yhteen, vaan että kyllä herra, kyllä herra. Saatana, milloin on raskanoiva lehmä kannaksella ja se joutuu sille itse paskansa luomahan ja siellä täällä vain vaadit jotain herrotteluja. Vitta. En mä mitään vaari. Mutta sen takia, että tuolta on tullut ryssiä. Jaa. No ei sitten mitään. No, tulipa toki sanottu. Ai hittolainen. Ne on niiden etujoukkoja. Ammuta ne jo. Ammuta niiltä pallit suohon. Yhteislaukauksella. Tultaa! Tässä oli sellainen tappamisen pilke silmäkulma. Lähdetään etenemään. Helvettiä, että niitä on paljon. Ai keitä? No ryssiä tietysti, pösilö. Minun hyvä kiikarit. Joo. Hyvä vai? Anna sinne kiikarit mulle. Ai sori. Kyllä sieltä miestä riittää. Jos miehet loppuu, niin sieltä tulee vanha takakki. Me isketään näiden kahden ryssäläisdivisioonan kimppuun tulimarssilla. Mikä on tulimarssi? Kyllä se huomaa, että nuo on mortteja. Ei, hyö on niin nuori vielä. Ei nuoret panssarijääkärit ymmärrä tulimarssista yhtikäs mitään. Me ollaan niin nuoria sankareita. Sankarloithan myökin ollaan. Tulimarssi. Mikä ihmeen tulimarssi? Igor! Ruiski pruiski, raisk finska horatsu! Da da, finsk horatsu, pruiski upseer katselles. Valmistautukaa hyökkäykseen.
Valmistautukaa hyökkäykseen. Valmistautukaa hyökkäykseen. Käsky läpi. Käsky läpi. Käsky läpi. Hyökätään! Hakkaa päälle! Jäi, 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 jäi! Ja Rokka ovat tuoneet paljon ryssiä. Oikea sivusta siis kestää ryssien hyökkäyksen. Yes! Yes, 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 yes! Siinä on kunnon panssarisotilaita. Ta. Ilmoittakaapa Marskille, että ryssien hyökkäys on käytännöllisesti katsoen torjuttu. Javu, herra kenraali. Sanokaa vain laakkus. Ruben laakkus. Aika hyvin on mennyt. Ei yhtäkään miestä menetetty ja yksi ryssien divisioona tuhottu. Älä siihen puhu mitään. Meillä on vielä yksi divisioona eessäpäin. Niiltä on kyllä terä mennyt. Tässä on mitään mielenkiintoista, niin tuosta vielä laiskistuu. Mä oon kuullut divisioonan automiehiltä, jotka taas on kuullut panssaripataljoonan hevosmiehiltä, jotka oli kuunnellut radiosta, jotta runkkuvelvi alkaakin perjantaina eikä lauantaina. Sieltä niin nuori vielä. Mä kuulin tuon saman huhun jo 30-luvulla, kun olin vielä kapinen alokas. Juu. Ei se pelkkää huhu oo. Se tulee voimaan 90-luvulla. Silloin hösselilomakki menee YP:ksi. Yksi kysymys. No? Mistä helvetistä me puhutaan? Mikä on runkkupeli? Ai niin, nythän on 40 luku. Ja miten tämä tähän kaikki oikein liittyy? Niin no, ootte oikeassa. Eihän tähän aikaan tiedetty mitään vielä runkkuvelvistä, HL:stä, hösseleistä, tai nyt yleensä mitä lomat oikein on. Mitä lomat on? Oi rähmä! Tämä on niinku jostakin Speden filmistä. Herra luutnantti! Mikä hätänä? Vihollinen! Saatana! No, eipäs kiro olla. Nietponimai. Nahkurin osalta tavataan. Rambojevski. Ehkä siihen piru kuollut talvisoas. Nietroka. Mukava näke taas. Mitä te porolle ammuitte? Vahti. Tää kommari ampui sinun veljen talvisoas. Nyssä saatana. Mä tapaan sut. Roka, etkö esittele meitä? No joo, mikä siinä? Tässä on pojat, luutnantti Mäki, korporaali Lahti ja panssarijääkäri Harju. Ja pojat, tässä on toveri Rambojevski, varajeesus ja joku kenraali, jotakin. Minä olen ylennytty. Olen kapteeni. Te olette ylentynyt, te olette korporaali. Daa näki ensi kertaa. Ikävä Daa jäädä viimeisylle nys. Mut onnittelu. Onnittelut myös siulle. Tässähän nähdään vielä kuka täs ylenee. Jok tapaus. Te ole vangittu.
muru! Mitäs tollanen tyttö tekee tällaisessa paikassa? Mikäs neitse täällä on? Neitse? Sanooko siulle suursuomi mitään? Ai että sanooko? Ottakaa minut senkin likaiset suomalaiskarjut. No mitäs tässä nyt vielä seisotaan? Also leise, jetzt wollen wir doch mal sehen, ob du auch noch für andere... Ja panssarijääkäri veljes kunto. Eikö mua pojat mennä? Hyi perkele. Hommat on tehty. Mie tuun mukaan. Joo, tuu vaan. Alright everybody, let's die. Arto, Ari, Kasvi. Perkele, Rambojevski pääsi karkuun. No, älä siemäkin huolehi. Kyllä me sen vielä kissaamme. Otetaan nyt sen toinen divisioona ja lähdetään Kalialle. Jono on järjestetty. Valmistautukaa tuli marssi. Paprikovi, me näke vielä roka. Silloin sinä kuolee. Asitop! Lepo! Hyvät herrat ja leidit, minä käyn parhaillaan.
parhaiten tiedän, kuinka tärkeän työn te teitte. Kiitos siitä teille, vaikka sotilaat eivät tapaa kiitellä. Luunantti Mäki, ylennän teidät kapteeniksi. Ylikersantti Rokka, ylennän teidät vääpeliksi. Korpraali Lahti, ylennän teidät alikersantiksi. Ja Riikka, hurmaava inkeriläisleidi, teistä tehdään divisioona huora. Voi kiitos, Kentsu. Kiitos, herra kenraali. Lujempaa. Kiitos, herra kenraali. Lujempaa. Kiitos, herra kenraali. Vielä lujempaa. Kiitos, herra kenraali. Kai, mikä mies sinä? Hyvä perseeseen. No niin, uudestaan. Kiitos, herra kenraali. Jebulis. Kyllä sota on kauhea. Osalö. Sanokaa vain laakkus. Ruupen laakkus. Osalö.